isän meidän synnissä ja sen tähden Herran siunaa. Niin. Kuultiin äsken tuo isäveden rukous, niin oletko tullut ajatelleeksi koskaan, että me lupaamme Jumalalle, kaikki valtialle Jumalalle, antaa anteeksi niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet? Ajatelkaa, mikä mullistava vallankumous, jos Kristuksen ruumiissa, jos me todellakin vaeltaisimme anteeksi annossa. Eli se tulee aina nyt jotenkin tullut kohti itse, koska ihan voi muuta kuin itsestänsä vastata tässäkään asiassa. Toivottavasti sinun kesässä on mennyt hyvin. Mulla on ollut niin ihmeellinen kesä, että on ihan oikeastaan jakaa tässä jotakin siitä. Nyt viimeinen viikko. Eli 8 päivää, vaan on 24, on ollut 4-6 lasta minulla siellä hoidossa ja 2-vuotias on nuorin heistä. Ja ihan siinä aluksi, kun tajusin, että vähitellen aloin ymmärtää, että miten valtava vastuu minulle on tässä annettu. Niin koin pyhähenki sanoi, että heidän tämä on todella etuoikeus ja suurta luottamusta. Ja mä tahdon, että sinä ymmärrät tämän viikon aikana, että jokainen sinun katseesi, sinun kosketuksesi, sinun äänesi kertovat näille lapsille, kuka minä olen. Ja se on oikeastaan aika pienelle paikalle kyllä vielä. Koska tuntui siltä, että se on ollut aika työteliäs viikko kyllä, mutta toisaalta niin onnellinen en ole ollut montaa kertaa kuin tämän viikon aikana. Aivan mielettöntä saada tämmöiset lapset ympärillänsä, jotka tarvitsevat ja jotka on niin, niin se ei ole mitään muuta kuin ihanaa. Kerta kaikkiaan. Eli tämä on aika haaste meille kaikille. Kyllä varmasti, että me ollaan se Kristuksen kirje jo S-Marketin kassalla. Me ollaan sitä ihan joka paikassa, missä me ikinä kuulimme erityisesti lapsia. Koska meillä on siellä koko ajan Jeesus on niin kuin puheissa ja lauluissa. Ja kaikessa on Jeesus, eli se ristiriita, mikä syntyy silloin lapselle, jos ne ihmiset ei edusta Jumalan rakkautta, niin se on valtava, oikeastaan se on kamala asia. Ja ihanaa, että nyt on huomenna aamulla, ei tule kuin pari enää, mutta tämä viikko on ollut haastava. Tähän ihan ennen kuin käydään yhdessä ylistämään. Ja sinne Pietarin ensimmäisessä kirjeessä ja 5. luvussa on tämmöisiä jakeita, jotka on todella puhutellut ja joita on tutkinut ihan niin kuin yöt ja päivät ja ihmetellyt, että mitä tämä oikein on. Ja nyt sinun kanssa se jaa, tämä 5. luku, 5. jae. Pukeutukaa kaikki keskinäiseen nöyryyteen, sillä Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon. Nöyrtykää siis Jumalan väkevän käden alla, että hän ajallansa teidät korottaisi. Heittäkää kaikki murheenne hänen päällensä, sillä hän pitää teistä huolen. Olkaa raittiit, valvokaa teidän vastustajanne perkele. Käy ympäri niin kuin kirjuva jalopeura etsien, kenen hän saisi niellä. Vastustakaa häntä lujina uskossa, tietäen, että samat kärsimykset täytyy teidän veljennekin ja sisarienne maailmassa kestää. Mutta kaiken armon Jumala, joka on kutsunut teidät iänkaikkiseen kirkkauteensa Kristuksessa, vähän aikaa kärsittyänne hän on teidät valmistava,
teitä tukeva, vahvistava ja lujittava. Hänen olkoon valta aina ja iankaikkisesti. Aamen. Ja vielä kehoittain teitä ja vakuuttaen, että se armo, jossa te olette, on Jumalan totinen armo. Tämäkin aika ihana tämä loppu. Tervehtikää toisiaan ja rakkauden suunnannolla. Rauha teille kaikille, jotka Kristuksessa olette. Ihmeellistä tekstiä. Nimenomaan tämä Jumalan nöyryys, koska Jumalan luonto, hän ei, on ydinluonto on nöyryys. Ja se on yksi, mikä mieltä yleensä ainakin minulta puuttuu. Totaalisti monosuudin, mutta me kilvoittelemme tässäkin ja Jukalla vielä sen niin kuin. Kiitos pyhä elävä kaikkiluotias Jumala, kiitos sanastasi, kiitos tästä armon päivästä. Herra, kiitos jokaisesta, jonka on kutsunut tänne tänä iltana. Herra, kiitos, me saadaan todella tehdä juuri niin kuin sinä sanastasi äsken kehoitit, että älkää mistään murhetta kaatako. Heittäkää kaikki murheen. Herra, sinä tiedät ne. Sinä otat ne mielelläsi vastaan. Kiitos Jeesus, että sinä pidät heistä huolta. Juuri heistä, joita me nyt ajattelemme, jotka meidän sydämme polkee, jotka meidän sydämessämme ovat. Niitä, meidän, jotka totisesti, Herra, sinä olet antanut meille niin pienet kuin suuret. Ja anna meidän olla se tuoksu, sinun tuoksusi, Kristus. Anna meille sitä rakkautta ja tankkaa meille tänäkin iltana sillä tavalla, että meillä on jotain, mistä jakaa. Ilman sinua, Herra, mutta sinä olet meissä. Herra, jos täällä on joku, ainoakaan, joka ei tunne sinua henkilökohtaisena vapauttajana, syntiensä sovittajana, niin Herra, kiitos, että tämä ilta on myös hänelle kutsu. Antaa elämänsä sinulle. Myöskin tämä on ilta, jolloin sinä teet uudistat liittosi meidän kanssamme. Herra, jos siellä on tullut jotakin ristiriitaa, jotain sellaista etäisyyttä, Herra, niin uudista tänä iltana tämä sinun veriliittosi ja kutsusi jokaisen meidän sydämessä. Jeesuksen nimessä ja hänen kunniaksensa. Amen. Ja ihan täältä näistä vihoista saimme huudella näitä numeroita, niin laulamme juuri niitä. Kaikki, joita osaamme. 167. Sielun jälleen virroittaa.
Vangittuina rautaan ja kahleisiin, uhmasimme käskyn ja halveksimme neuvon meidän Jumalamme rakkauden. Hädässämme huusimme Herraa, Jumalamme armahti meitä, aukaisi rautaisen salvan, murtaen syntimme vallan. Kiittäkää Herraa, ylistäkää, armosta ihmeellisestä. Kiittäkää Herraa, ylistäkää, teoista voimallisista. Lähdimme laivoilla kauas, kaunistuimme aaltoa vahtoa vaan. Kohosimme ylös ja me vajosimme alas. Kohta veljäten kuolemaan. Hädässämme huusimme Herraa, Jumalamme armahti meitä. Sanalla tyynnytti myrskyn, pelko ei armoa teitä. Kiittäkää Herraa, ylistäkää, armosta ihmeellisestä. Kiittäkää Herraa, ylistäkää, teoista voimallisista. Mahtavaa sana. Suuri on meidän.
tähän lasten muusikkilaulu. Mistä muualta en ratkaisua saa.
kartanoinisi, sydämeni ruumini pyrki luoksesi. Ikävetsä sieluni, esi kartanoinisi, sydämeni ruumini pyrki luoksesi. Lintunenkin löysi pesäsen, minne laskee turvan poikasen. Sinun kattani se on, suuri Herra Sebaot, kuninkaani verraton, Herra Sebaot. Sinun kattani se on, suuri Herra Sebaot, kuninkaani verraton, Herra Sebaot. Autuvat ne, jotka asuvat sinun huoneessasi, Herrani. Kiittävät sua alati, kyynelekin riemuksi, muuttavat ja lähteeksi kuivan erämaan. Kiittävät sua alati, kyynelekin riemuksi, muuttavat ja lähteeksi kuivan erämaan. Yksi päivä pesi pihallas parempi kuin tuhat muualla. Autuas hän vallassa, joka sinun uskaltaa luottamuksen asettaa, hän myös turvansa. Luottamuksen asettaa, hän myös surman saa. Ja päänsä taivuttaa.
nämä on psalmeja. Oikeastaan on tämän päivän psalmeja kaikki nämä. Mä todella rakastan kuulla kansansa laulavan hänelle, koska ne on kaikki hänen kunniaansa. Ja tuli vain mieleen, että Sakaria, siis Johanneksen isä, niin Jumalahan teki Sakarian mykäksi. Hän ilmoitti Johanneksen syntymästä, mutta sitten Sakarias joutui olemaan puhumatta. Ja ainakin yksi syy on ihan takuu varmasti se, että koska Jumala näki, että Sakarian sydän oli kerta kaikkiaan epäuskoinen. Hän olisi koko sen ajan päästänyt suustaan sellaisia sanoja, jotka olisi puhunut Jumalan ajatuksia ja suunnitelmia vastaan. Ja niin hän armollisesti sulki Sakarian suun. Aika ihmeellistä. Se jännä kun saa hoksaa tosiaan asioita yhtäkkiä. Ensin ajatellaan, että voitetaan, että olipa se nyt kurja rankaisi tuolla tavalla Sakariasta. Mutta sekin on Jumalan armoa ja rakkautta. Ihania lauluja tuolla laulettuja. Hän nousi taas pari tuosta lapsista, lapsien juttuja, kun ehkä ette ole kuullutkaan semmoinen. Ne on niin täysin Jumalan ajatuksia, mitä sieltä voi tulla. Semmoinen pieni tyttö, joka oli aamulla, meni tuonne päiväkotiin. Hän näki valtavan lumikasaan ja hän ajatteli, että ihana, kun hän tulee sieltä, niin tuohan tekee sitä ja tätä ja tota. Juttukohan oli kävi niin, että kun hän tuli päiväkodista, niin se oli kadonnut sen vanha kasa. Ja hän suri aivan tavattomasti vielä iltarukouksen ääressä. Mitä tyttö oli niin kuin, että surrut sitä, että hän meni nyt se lumikasa ohi leikkien. Ja niin sitten äiti sanoi, että rukoillaan yhdessä tätä, että mitä Jumala sanoo tähän. Vähän aikaa ihan hiljaa rukoutti ja yksi, kaksi. Tytön kasvot kirkastuvat ja hän sanoi, Jumala puhuu, sanoo, kertoo. No mitä Jumala sanoo? Jumala sanoo, että täytyy kärsiä vaan. Siis, mutta kun me kärsimme Jeesuksen kanssa, niin se ei se haittaa. Samaan tyttö oli sanonut, kun oli vähän ilmeisesti vähän huono päivä ollut ja ruvettiin siinä iltarukousta, niin yhtäkkiä hän palkkaisi, että minä tahdon Jumalan, jolla on iho. Se on tietysti todella erikoista, että niinhän me kaikki tahdon Jumalan. Jos me menetetään kosketus, niin me jäädään kyllä aivan kauheaan tilaan, jos ei saada semmoista turvallista hyvää kosketusta. Se on tästä.